pieni kalustoesittely, eli tämmöisellä sahalla sitä nyt ollaan tässä tekemässä. Ja vuosimallia 1997, eli täytyy sanoa, että aika luja raivuri on. Tietenkin siellä nyt joku sitten kattelee, että onpas siinä historiallisen vanha raivuri, mutta niin mä oon tämän käytettynä ostanut tuossa joku 7 vuotta sitten. Se maksoi joku 300. Sitten siihen heti alkuun mä ajattelin, että niin jotain häikkää, että kun tankki kestää semmoisen puoli tuntia, 45 minuuttia, ja mä sen sitten kävin viemään yhteen liikkeeseen, että mä tässä on nyt jotain häikkää tässä sahassa, että vie vähän liikaa bensaa, ja myyjä sanoi mulle, että ei tätä kannata korjata, että niin se on kuule pistä tosta uusi saha vaan, että niin semmonen 800 saa uuden sahan siitä, että he voi vähän tosta vanhan santaa vaihdossa, ja sitten sanoi, että kattokaa nyt, että jos se nyt pienellä korjauksella pääsee, niin lopputulema oli se, että niin siinä oli mäntä väärinpäin. Sitten oli kampiakseli, stefarikki. Eli ne kun korjattiin, niin sen jälkeen niin tämä saha on toiminut. Ja mä lähdin sieltä liikkeestä, niin mä kysyin sitä myyjältä, että oliko nyt ihan tosissaan, että ei olisi kannattanut korjattaa tähän rahaa. Äijä ei sanonut sitten yhtään mitään. Ja muutenkin nyt näiden korjaamisista, niin jotain pikkujuttuja mä itse korjaan, mutta jos se vähänkin tuntuu, että tulee semmonen isompi, niin tämä se sitten vie liikkeeseen kerran. Se tulee sitten heti kuntoon. Niillä on sitten tarvittavat osat siinä. Ja sitten kun sen sahan sieltä saat, niin siitä ei tarvitse mitään muuta kuin nyppästä käyntiin ja lähteä sahaan. Jota nyt on käytettynä tää saha ostettu ja se nyt on ihan hyvin pelannut. Eihän tätä nyt tommosena nykyammattisahanahan sitä nyt ei enää voisi käyttää, mutta niin mulla se nyt on mennyt. Se, että niin se polttaa noita tulppia, tulpat ei taho kestää, eli siinä on täytyy käyttää semmoista R-tulppaa, eli semmoinen häiriösuojattu tulppa. Ja ihan siis tuon, kun mulla on nyt tuo tommonen Metsurin radiokypärä, niin siinä ei voi sitä tavallista tulppaa pitää ollenkaan, että niin se vinkuu sitten kyllä tosi pahasti tuohon radioon. Mutta sitten täytyy kyllä sanoa, että niin silloin kun ensimmäisen vastaavan tämmöisen kypärän ostin, niin se on ollut yksi niinku parhaita ostoksia, mitä ikinä on tehnyt. Tää on nyt jo parempi malli. Eli siinä on hyvät noi kanavan hakupainikkeet, eli niitä pystyy painamaan niinku hanskakkädessäkin. Ja sitten tuossa keskellä, kun on virtanäppää, niin siitä saa sitten virra pois ja sitten saa äänen voimakkuutta saa säädeltyä. Ja tämä maksoi aikanaansa, niin se oli hankkijalla niin tarjouksessa, niin se oli 120 euroa. Se oli kotiin kuljetettuna. Mä en sitä pitänyt pahana, että jos nyt katsoja ajattelee, että niin ostaa semmoisen 40, niin Metsurin kypärän tai sitten tämmöisen, mä en tiedä mitä se nyt tänä päivänä sitten maksaa, että olisiko sen 150 ja sitten, että siihen 100 sen joutuu laittamaan lisää, että saa ton radion, niin se tuo sitä työskentelyä, sitä mielekkyyttä, niin todella paljon. Ja eihän sitä nyt ole pakko täällä mettässä pitää, että niin jos sahaa vaikka polttopuita, niin silloin se on hyvä, tai ajaa vaikka raktorilla tai milloin nyt sitten kuulosuojaimia tarvitteekin, niin se on ollut kyllä ihan ehdoton.
Sitten olisi ensimmäinen kypärä, kun ostin, ja yhtenä päivänä menin mettään ja vettä satoi sitten, ja tunnin välein kuuntelin radioa, että lännestä selkenevää ja poutaa. Sitä ei koskaan tullut sitä poutaa, eli se satoi sitten koko päivän, mutta niin, eipä se nyt sitten antanut haitata. Mutta joo, tämmöisiä radiokuulokkeita metsurihommiin, niin kyllä suosittelen vahvasti. Ja nyt kun tässä on tämä kalustoesittely tehty, niin se ei toi saha, niin se ei kaada yhtään puuta, jos ei sitä nyt lähde tankkaan ja pistää käyntiin. Ja lähdetään tekemään tälle aamulle taas jotain pientä askaretta ja saadaan täällä pihalla olla jo. Onneksi ei ole hirveästi mitään ötököitä.